Morjes. Nyt on tämmöinen tuplatesti. Löysin kaupasta tämmöistä Beefeaterin Blood Orange Gin Tonicia. Ja yllätys, yllätys. Mulla oli hyllyssä Beefeaterin Blood Orange Ginia. Eli nyt olisi tarkoitus testata, että mites lähelle näitä nyt sitten saadaan toisiaan vastaamaan. En tiedä kyllä yhtään mitä tonikkivettä täällä on, mutta mä nyt valitin tuommoisen vähän kreippisen, tuo mun testissä pärjänneen luskompen, eli tää nyt on kumminkin semmonen, voisin kuvitella, että tuohon Beefeateriin menisi, jos mä sitten nyt GT:n kerran tekisin, niin mä lähden sillä liikkeelle, koska siinä on nyt verikreippi uutetta, niin se voi niinku vahvistaa sitä mukavasti, niin kokeillaan se. Eli tosta otan ensin tölkkiversio. Ja vedetään se tonne jäihin sitten. Onpas ainakin hiilihappoa. Kivasti sihisee. Mahtaako se mun lasiini tänne? Kyllä se siihen menee, kun oikein laitetaan. Eli siinä olisi nyt sitten niin kuin tölkkiversio, olkoon se tossa. Sitten tehdään tähän sitten täältä toi. Sitten oma versio. Eli tosta vedetään kinit. Kuten näette, aika punasta se on ja ulautetaan tonne. Ja katsotaan nyt, kun en tiedä millaisella sekoitussuhteella, 18% pystyisi laskeen, kun tästä olisi matematiikkanero, kun tämä on 4,9 volttista. Ja tämä on 25 senttilitraa, mutta mä en lähde nyt laskeen semmosia, ei mua niin kiinnosta. Mä teen tästä nyt ensin semmosen vähän niin kuin ensin reseptin mukaisen GT, sanotaan nyt näin. Kai tääkin kovasti. Tässä nyt ton verta alkuun ja sitten lähdetään miettimään, että väri on aika lailla sama. Ei siinä kauheita eroa. Kokeillaan sen tommosella reseptillä ensin maisteluun. Tosta nyt sitten pulloversio. Kyllä verikreippi maistuu. Semmonen. Tai tää on siis veriappelsiini, anteeksi. Ei verikreippi, vaan veriappelsiini. Mutta täällä oli verikreippiä, mutta tämä oli veriappelsiini, samoin kuin tämä oli veriappelsiini. Maistetaan tätä. Huomattavasti miedommamma, kun tämä on suorastaan ihan plissua. Tämä ei maistu oikein miltä. Tässä ei maistu kini. Tässä ei maistu veriappelsiini. Ei tonikin kiniinisyyttä. Tämä on niin kuin laimistunutta mehua, tämä. Vedetään toi loppupullo sitten tonne, niin tulee siitäkin sitten vielä ns. Laimeempi. Ja silti täällä maistuu edelleen alkoholi ja täällä vaistuu veriappelsiini. Ja tässä on myös kiniinisyyttä. Kun täällä kyllä niin ei ole mitään. Tää on tämmönen väljähtänyt. Hyi saakeli. Eli tätä välttäkää. Helpolla saa kintonikin, mutta kallis ja paha. Niin sanotusti. Eli tuolta
vaan tonic water ja kiniinia sisältää, mutta ei kyllä. Ja mitä tänne on sotkettu, kun tästä on saatu näin plussun makuinen. Ihan plussumeho. Tää, mennään nyt asiaan, niin tää on ihan kiva. Made in London. Eli tästä tuli ihan hyvä GT. Vähän semmonen hedelmäinen on totta kai. Joku appelsiinisiivu tuohon vielä, niin kaikki ei välttämättä tykkää, mutta tässä on kuitenkin kiniinisyyttä ja sitten selkeä veriappelsiinin kautta nyt sitten kreipin maku, koska olen näistä muistakin tykännyt, kaikki ei tykkää, että pitää olla näitä kirkkaita kinejä, kuten tätä tai muuta, mutta jos haluaa vähän erilaista, niin kyllä toi kantsi hei kokeilla teidän.